täysin taikajin. Viina Kosta, Fantomin ja kolmantena joukossa oli Lothar. Oli nakki kauppias Lotharin isä ja tarpeen oli hälle lapsilisä. Lothar huomasi miettivänsä, olisipa sankari isänsä. Niin Lothar, niin Lothar. Fantom ja taikajim tunsivat myös Hiimännin ja kysyivät, että pääsiskö se ulos. Äitinsä sanoi, että kuulepa Hiimän, et mene ulos ennen kuin juot piimän. Ja ulkona odotteli Fantomkin, ja mukanaan oli sillä taikajim. Niin, ja Lothar, niin, Lothar. Taikajim keksi sen, ulkoilma-ihminen lienee varmaankin. Tartsan. Mutta pelkässä lannevaatteessaan ei pihalle päässyt Tartsankaan. Kurahousut ja kumisapaineen näki puuhun sen kiivenneen. Niin se Lothar, niin Lothar. Kaikki naapurit sen ties, Tex Willer oli lännen mies, ja nopeimmin hän esiin vetää pyssyn. Vaikka ei millään pahalla, sen isä ajaa töihin ladalla, ja vaikka roikottaakin pyssyä, pitää siskonsa villamyssyä, ja katsoo häntä Lothar. Niin, Lothar. Näitä miettii Lothar nyt, onko sankariksi syntynyt, vai pärjäisinkö nakkikauppiana? On kovia poikia Turtlesitkin, mutta syödä täytyy niidenkin. On sankari siis mun isänikin. Tiedän sen kyllä parhaimmin. Niin, Lothar. Niin, Lothar. Niin, Lothar. Niinpä niin, Lothar. Niin, Lothar.